tänne. Okei, äiti. Älä lyö. Eikö en mä tiedä, kattoo nyt kuka mulla on vastas. No, pedopääri saa kyllä olla ihan yksin karvoinen saka, tuolla haisee potis. Viime homo. Sinne niin vaan vittu. Go in. Go in. Attack them minions, noob. Mä en aja minkään vittu karva homonkaan pelillä samanlainen. Tää on kyllä toisaalta ihan vittu huono valinta, koska se tulet viemään kaikki. Minionit. Oh, you Niin. failed. Mennään kiusaa varvikkiin. Minä kiusaat. Oltais tapettu minion. Ei kun varvikko. Otetaan nää, ettei se saa näitä. Let's. Distracts them noobs. Ei. Ei se voi tulla. Niin. Tää ne koittaa junglaa. Ihan sama, tuu nyt farmiin. Hei, anna olla. Vitu huori. Epic. Kerrankin mä saan vietyä sulta tapoon, vitun nuupi. Kato tota. Toi on ihan kuolemassa. Miksi sä et ottanut sitä? Mitähä? Miksi vittu kuset nää farmit, nuubi? Et sä saanut totakaan vittu. Sainpas. Tota et. Ei mä oikein kiinnosta, mä vaan kiinnostaa. Ei vaan kiinnostaa, kun sä oot vittu. No kun sä otat mun farmaa, vähän vittu sen takia vittu. No mä en halua, että Veigar, ei kun siis tää saatana on VV-farmaa. VV? Niin. Mä en näe yhtään VVtä tällainen. Ei, Lanel, se on jo vittu 2 level. Tossa se on. Karvaturri. 3 level. Tapetaan! Rape that noob. No. No vittu kyllä, meitä on 3, niitä joku 2. Otetaan tää. Kato, I'm gonna get dead. Mennään Ei voinut vittu pullata sitä. Ei missään nimessä. Se olisi vaan heittänyt sen ilmaa, oltais tapettu se. Niin, unille aika. Vittu, sit se näkee meet. No sama, se näkee teet silti. Eikä nää. Siinä on teille. Mennään ottaa toi toinenkin alttari. Se on täällä. No me vittu sit. Mä sain sen. Mitä vittu tossa kävi? Mitä vittua toi just teki? Oho. Mitä oho? Ei oo eka kerta kun pelaan ADCtä. En mä sitä. Vaan toi VV. Ei, voli. Ton takia mä otin vittu barrieri ja ton vittu kusisen hiilin. Ne voi tulla vaan päälle, mä vittu juoksen karkuun ja teen niitä niin vitusti. Sitten kun vittu kusina... Ja sit tynnit takaspäin. Niin, ja pedopäärt tulee vaan purasee ja haukkasee vähän persaukset, niin kyllä maistuu hyvälle. Eikö tässäkin oli tässä jo Blade of the Ruined King, hyvä. Mä jo pelkäsin, että tässä olisi sitä. Tietenkin se on onneksi. Kyllähän nyt pitää olla vittu paska kuningas olemassa. Mä oon botis, koska nääkin on 200 täällä kumminkin. Jos pärjät ihan hyvin Veigarille yksinkin. Kohta tiekas. Ei, kuolin. Olen pro. Ken. Mä en tiedä VV. Vitu VV. Mikä et sä tiedä VVs mitä? Oisit ottanut ton hiili, mut ihan sama. Mitä vittu tää Veigar tekee? Not helping my team. Mennä tappas. Ai Ei mitä sit. luulet? Ai Se... vittu ketä kiinnostaa mulla lifestyliä. En yrittänyt ottaa, älä pelkää. Mä halusin vaan levun 5. Pakko osui vesi seinään. Älä nyt lähde minneen. Lähempäs. Holy shit!
En lähdekään. Ehkä ei kuitenkaan tänään. Älä vaan jou loville, koska toi VV saa meidät muuten kiinni hetkessä. Toi Veigar yrittää vaan rakentaa manaa tuolla. Me vittu nyt. Vois kiusaa Veigaria. Ja mene nyt pois ennen kuin kuolet. Miten mä kuolen? Ydyr, eikö se kuoli? Hän tästä Ydyrin nimeä hei tosta tabista. Taas pugaa. Stupid man. Game characters displayed Udyr. Näette sen? Ei, mun lukee Ydyr. Ai. No mun lukee välillä tolleen jotenkin randomista, ymmärrä miksi. Ei mä oon ADC, vittu irti niistä minioneista, noobi. Ei, mulla on enemmän farmia, mä sain ultin. Hei, tarviiks tappoa? Siellä on sulle yksi. Työnnä se pois, tapa se. Ihan sama mitä. Ai sä luulet, että se voi tappaa minut? Ei Annetaan se. se luulla silleen, kato. Ei se voi tulla, koska me tehdään se seinään, mutta... Ai ei voi tulla vai? Ai sieltä tulee Veigar, vittu! Ei, vittu. Ihan noobei. Vähän niinku Henkka, reported. Nyt mulla olisi, ei ku spellvamppi. Ihan liian vähän. No niin, sen takia mä oonkin Gunbladin seuraavaksi, sit tulee lifesteali kans. En mä puhunut siitä, mä puhun ihan liian... Olin sanomassa, että ihan liian vähän attack speedia, mutta sä tulit ja keskeyttää jotta heti ensimmäisenä. Vainilla on huono kiteä, jos ei oo attack speedi, se aina kesken, kun sä yrität liikahtaa. Varmaan toi pedoper on nollilla kuolema, eli ihme noobi. Tai aina on ainakin yksi kuolema, että on hyvä pelaaja. Koska silloin on antanut mahkun vastustajille. Hiljainen hetki iskee. Tapetaan Veigar. Mutta hyvä, mutta ei pysty. Tapetaan noin golemit, hei. Anna mulle se pieni, kiitos. VV hyppää kumminkin kohta. Au. Veigar käytti kaikki spellit just. Ai ultiinsa kans. Jop. Miten sä muuten luulet, että mä olisin näin low? Ai ei hiili riittänyt lol. No fuck, paljon sun farmannut vittu kuuta. No sillä ei saa AP:tä melkein yhtään. Feederit. Saman verran kuolemiin molemmille. Poidoper vaan KS ja kaiken. No, mun ulti ei tehnyt tarpeeksi damaa. Oikeesti, no vittu, mulla oli yli 200 HP:tä hiilin avulla tossa vittu Veigar mukaan insta kuultiin nyt hengiltä. Ja mä en tehnyt tarpeeksi damaa. Basic ranta. No mitä, kato mun itemit. Nytte. Mulla oli äsken noit 2 kirjaa. Onneksi meillä on toi tankki, niin mä voin mennä ineen silloin kun toi menee ineen. Onneksi nuo golemit ei vissiin löydä kun minun 2 kertaa. Miksi? No koska mä saan väistää niitä. Aha. Gay. Näitä on vaikea väistää, koska näitä on niin vitusti. Tän tästä mukaan ei tuun sinne niin riahuuteen. Missä Veigar? Mitä vittu toi VV vetää?
Ja tietenkin se minut ultaa. Voi vittu. Se kuoli kans. Mä muuten just keksin mitä mä teen. Mä en oo ikinä piltannut tätä ADC:llä, mä en ymmärrä miksi, tää on kumminkin aika hyvä. Mikä? Arvaa. Bootsit. Mav of Malmorius. Se on se Hextringerista tuleva. Itse asiassa toi on ihan vittu hyvä oikeastaan, miksi kukaan ei pildaa sit ikinä ADC:lle. Mites tää meni? Niin ja vähemmän HP:tä sitä enemmän damageekin. Pikas vainot. Meet lovemmas, niin saat enemmän lifestealia. GG. En oo muuten ikinä nähnyt, että kukaan ois buildannut nois LCS:ssäkään. Vetapä ylöre. Oho. Tarviiks apua? Joo, en. Vitun läski juoksee liian lujaa. Mä tuun tappaa se. Mitä vittua? Lol. Mä löin siihen. Ydyrö jossain tuolla. Olkoon vaikka perseessä. Mitä? Aina vittu kaikki vinkuu, kun tulee tolleen 2v1, niin tää on tiimipeli. Sano team game. En sano. Se on homo. Se ei opi sit mitään. Fuck. Tarviiks apua? En. Se pitää, että sä et kuulu mitään. Jos ne kysyy jotain, why didn't you help Wayne? Tapan ne! You can do it! Sille ulti! Vittu, ihme neekeri. Ja tietenkin tämmönen joskus full AD-armori homoks. Nyt mä voin... Ai kuka? Ai toi vai? Uduri vittu. No, Mitä vittu? plus niin myös toi toinenkin. Ai Kummatkin VV. pildaa samalla tavalla. Ai VP ja... Niin, kummatkin pildaa samalla tavalla. Mitä vittua? Tää on osittain. Ja miksi sillä on Hunters mansetti tuolla VV:llä? Mitä vittua? Ai niin kun se yritti junglaa alus. Miten mä kuulen teidän äänet tänne saakka? Mitä vittua? Mä kuulen vaan sun ultaamisäänet, vaikka mä kato sinne. Minne vittu se Veigar katos? Aha, mitä? Nyt se taas katos. Se oli tossa. Kato KS tää kaikki. No joo. Kato, mä vittu haen ton tuolta. Ettei. Vois tää tälleen ihan läpällä. Lifesteal alkaa 30. Kato. Miksei Mä noudan ultas ton tuolta. Vittu, mähän otan sut. Ei! Vittu ne on paska, mä melkein sain ton. Veinel oikeesti OP, kun sulla on toi vittun Blade of the Ruined King ja hiili. Sitten vielä barrieri, jos tarvii hätätilanteeseen. Mitä igniteja tai vittu flashe tarvita. Rullaat vaan taaksepäin. Siis Veigarille ei ulti. No mä tiedän, ei se käyttänyt sit minua. Jos se Käytti kuitenkaan yrittäis, koska sillä VV:llä on vittu lyhyt cooldown, niin sen ultissa. Se taas fiidaa niin vitusti, kun vittu kaikki. Kuka? Pitää pelleillä mun. No minä. Pitää pelleillä. Just toikin niinku yritetään hakea se sieltä. Vittu, en edes katson taaskaan, että koska ne spawnaa ne toiset. Pitäisikö meidän ottaa toi noitten alttari? Ok. Hienosti lyöty vittu golemi. 10 metrin päästä.
Saako tuupata sinua? Vähän eellä tökkään. No koita. Hei, tuu tänne, tuu tänne. Otetaan toi paska. No jos ne on siellä. Et saa sitä. En niin. Holy shit! Työnnä pois. En, koska voli tulee. GG voli. Ei, mitä vittu mä teen? No mene sinne. Tää oli tyhmästi tehty, meni seinään vastaan. Ja mä tain Veigarin 3v1. Lol. Hän voisi hakea ton alttarin nyt. Näit sit on äsken mitä toi vitu Uduri teki. No. Se meni tot seinään vasta, mä sain tuupattua sen. Se olisi Hannu varmaan tapettu minut muuten. No se luuli, että sä koitat karata. Mä kyllä hyppäsin niinku turretin alta pois, niin se meni vasta sinne turrettiin päin tavallaan. Mä sain tuupattua se helvetti sinne seinään päin ja tapoin sen. Ihme retu. Ja vitu musiikkista taas kuuntelet sen. Vähän liian kovat. Ai vähän, kuuluu mulle läpi niinku kunnolla. Noista kukaan ei oo pre-made. Tiedätkö muuten nykyään, että toi Blade of the Ruined King hiilaa sinua? Joo. Se on aika hyvä. Ennen se ei tehnyt silleen. Tuolla ei oo ollenkaan magic resistia, mä tappaisin se. Tuu hakee. Kato, nää vaan juoksee. Apua! Mä en aio ainakaan tapella kahta vastaan. Veine ei oo oikein mikään sellainen. No kata on 3-1. No mut Henolla on kunnon CC-logit, niin mä pystyn tekemään mitään. Ja plus niillä on ihan vitus damakea. Pitäisikö kokeilla runanssia täällä? Ne osaa ryhmittäytyä nähtävästi. Omanko Jasuon? Siis sun ihmeen jovunssis. Joo, vois. En mä kyllä. Turha ostos tommoinen. No, saa mennä tohon perinteeseen. Eikö nyt mä tiedän? Mä hommaan Trinityn. Mä puldan ihan jotain randomia taas, mä en ymmärrä miksi. Kato sitä Magic Resistin miekkaakin vittu. Vittu nois tunnit. Ota Magic Resistin miekkaa hei. Niin mä sanoin, kun on CC-lokki ei pysty tekee vittuukaan. Ei oikein voi tapella. Ainakin ilman tot vitu pedopearia. Missäkin sekin hiihtää koko aika. Vähän pelottaa olla soolona Arnelle. Ottakaa kiinni homot. Mä tapan Veigarin. Älä vittu tänne sit heitä tyhmä. Mä pääsen vielä. Mihin vittu me muka kuolin? Häh? Lol. Mä en näe noit liekkejä oikeastaan VVs ollenkaan. Me kuolin muka niihin. Ei vitun munkit oikeesti. Rasittavaa kun tulee tunnia ja sit melkein kuolin ja sit ne vielä sai minut kiinni. Kiitos vitun nuubi Volibear, joka heitti ton minua kohti ton VVn. Niin se ei kato minne se heittää, se vaan heittää. No mut se oli kumminkin aika lähellä, mä olisin selvinnyt mun tuli just samaan aikaan cooldownista pois kun mä kuolin.
Mä taas basic mun munkki vittu. Aina kuolee just samaan aikaan kun vois tehdä jotain eläkseen. Onneksi mä saan Abyssal Skepterin nyt niin noi ei vittu. Niin kepin. Niin noi ei enää voi tappaa mua oikein. Tai siis... Tunkkikeppi. Hommaa ne vittu Magic Resist bootsit, sulla on niin pitkä stuni pystys. Mikä se on kun ne on kuollut ennen sitä? Huoh. Se ei sun logiikkaas taas oikeesti. Menen pois näin PV:n. Vois yrittää sooloota tuduriin. Ei oo vaikeet jos sä saat sun niin. Käy kattoo toi. Ei mun tarvis tunaa hei sitä tappaakseni sitä. Otetaanko tää? Se on pakko viiä kaikki vittu. Otetaan tän. Eikö tapetaan VV? Voli tuli tänne jo. Jos sä otat mun minion, niin mä otan sun tapot. Joo, ei haittaa. Mä en setti mukaan käy... Kiva, mä taas painoin kakkos, mut se ei ottanut Blade of the Ruin. Hei, tässä on Veigar. Ihan sama, mä otan nää tärkeämpiä. Pelasti minut ehkäpä. Se ois voinut heittää yhdellä Ghoul sinut hengiltä yli. Sillä ei ollut guuta. Sen kuus on jotain 3 sekkaa CD, kun se on täysille maksettu ja se maksoi sen täysille levelille 8 vissiin. Joo, mä tiedän, mut siis se käytti sen just. Se ultas joka. VV, you are unlethal. Mikä levy sä oot? Liian pieni levu, mä kuolen kohtaas. That ignite oikeesti. Voli pelasti mut tällä kertaa kyllä. Anna mulle ne farmit. Mä tarviin niitä nyt, oikeesti. Mä otan tuon pieneen tohon damage. Toi damage 400 mukaan yhdellä kuuluu. Oisit voinut ottaa sen joka on lovella. Miks? Hakee nää hei. Mä voin lahjoittaa nää sulle siitä hyvästä. Ja saa nääkin jos haluat. En mä niitä tarvii. Koht kumminkin. No miksi sä otit ne silti? Sä otit se iso. Niin otin. Tuhotaan. Pistetään pakettiin tää touhu. Ai tää peli. Niin. Tuu vittu sieltä ne kutsu tultataan 1 000 000 kertaa. Ja mitä sanoit? Mä en edes vielä tunne missään tipuu. Oli vittu mä en ehtinyt. Kuinka pitkä toi tunni oikeesti on? Oikeesti on niin vittu rasittavan pitkä toi tunni oikeesti. Ei! Ei vittu. Eikö oo järjestävän pitkä tunni? Joo, mut siis... No vittu mä olin just Nyt kun mä tuuppaamassa. sain tän void stuffin, niin ne ei voi enää mitään. Oikeesti taas mun tuuri. Just samaan aikaan kun mä pääsen tunnistaan, niin toi yksi just lyö minua. Mä kuolen. Ränkkää vittu eetä sen kohdalla. No nyt mulla on trinity, mä oon kuolematon nyt. Ja kun hankit tänne, kato. Hattu. Ei, Moonflare. Siinä on Tenacity ja sit... Kyllä mä tiedän, se tosta noi bootsit vielä, ne Magic Resist, niin se on niinku tyli... Ei, se on Unique Passive, niin se ei tuu uudelleen. Ai niinku se on nimetty Unique Passive, niin joo. Spellvamppi toimii silti Unique Passiven kaa. Tyhmästi oikeesti eri itemeillä. Joka on aika randomi. Ennenhän tässä jommaskummas näistä, tässä Villissä ei ollut Unique Passive Spellvamppi, se oli normaalisti. Vois raiskata noin kaikki tuolta. No venatkaa mua. Kato tääkin.
Vittu! Onks siellä... Kauan tois tunni oikeesti kestää? Onks siellä mitään mihin hypätä? Mene vaan. Täysillä vittu. Hyppää minionita johonkin. Se saat tapettua sen. No, otetaan tää. Kato mitä meidän minionit tekee. Vitsi mitä vois tehdä vaan tälleen. Miksi tää sanoo you have been slain? You have slain enemy. Enemy. Oota, hei, älä ammu. Anna tää niitä. I release them from their pain. Mä sain vielä ton tapettua lol. Ei se on mun! Hihihi. GG easy. So easy. No tää oli kyllä aika